No niin. Lähdetäänpä tuonne kotikylään käymään. Patli piskurana rattaa jo kovasti. Joo, niin tässä menossa Jylhään justiin. Ja huomasin tuossa, rupesin katsoa tässä noita videoasetuksia, niin mulla oli timelapsi päällä perhana vielä. Ja no video meni periaatteessa pihaan, niin kuin sanon Suomessa Traperselle. Ja ei mitään muuta kuin tätä uusiksi, ja tässä nyt se uusi versio tulee. Ja muissa menossa kotia tuonne porukoille käymään, ja isä on sairaalassa ja omaa vikaansa sinänsä, että mä sanoin nyt suoraan, että ihan omaa vikaansa, kun ei nyt ota apua vastaan, vaikka mä oon yrittänyt antaa sille sitä, niin jotain vastaan, mutta äiti nyt on ollut sairaassa kanssa, mutta nyt se pääsi tänään pois ja soitti tuossa, että jää Kaustri apteekkiin apteekin pihalla pois. Ja mä nyt käyn koukkaa sen siitä kyytiin. Olin tosiaankin menossa tästä tänne Jylhän kylään, mutta itto kun liukas. Niin, mutta onneksi mulla on hyvät nastarenkaat. Niin kuitenkin piti kääntyä takaisin. Mutta ihan mielelläni mä käännän takaisin, ei siinä mitään. Ei siinä siis mitään ongelmaa ole, mutta menossa takaisin kylälle. Mutta niin se on tullut Harju Suoralle on menossa Jylhän kylään, mutta käännyin takaisin. Ja tänään mulla olisi sitten ollut työpäivä, mutta kun mulla on vähän kurkku vähän sen verran kipiää näin, että en vielä pysty, mä huomenna pääsin. Just ennen kuin mä lähdin tulemaan tänne Jylhään, niin otin yhden panadolin tuossa. Mä menin hakemaan paketteja, tai niin odottamaan matkailupaketteja, että olisiko tullut. Ja mä kysyin siinä, että onko milloin tulee seuraava linjakko, missä on paketteja. Niin, tänään on tullut jo viimeinen, okei? Okay? Niin sitten kysyin, että olisiko ollut paketteja, mutta mulla on kaksi pakettia tulossa. Niin sitten kävi katsomassa ja semmoinen ei ollut laittanut vielä koneelle sitä, niin siksi jotain kesti minulta, ettei tullut vielä. Niin mä sain paketit siitä, kun se nappasi ne koneelle ja sitten tai se taas niinku rakentetaan, kun mä tilasin niin sanottuja rakennuspaloja tuossa lisää. Että mä saan GoPro ympärille vähän lisää rakennettua. Mutta niin sain ne mukaan ja sitten mä olen Jylhään, mutta nyt mä olen takaisin. Mä olen tässä ihan Jylhän kylän, Kaustisen kylän nurkilla menossa, niin takaisin Kaustisen apteekkiin, koska äiti on siellä. Mutta olkaa kuulolla, jatketaan taas. Siinä menee jotain. En tiedä mitä oli. Niin. Tässä kun äiti odotan sen Kaustisen apteeksi. Tuli vähän. Tuli muistin, niin avataanpa nämä. Samalla nämä paketit tähän täällä. Tää ei mitään muuta. Nyt tämmönen. Ja nyt mä saan tuon videon langattoman mikrofonin lähettimen. Eikö vastaanottimen siis laittaa vaikka vyölle ja taskuja, tämä kempi johto. Ja tämä mulla hajosi viime kerralla. Tämmönen. Ei, nyt on uusi. Ja sitten tämäpä onkin mielenkiintoinen. Mäpä näytän teille, mitä täällä on. Ensimmäisenä, mitä mä saan tuosta kotonortakin paketista, niin mä saan karkkia. Ei oo. Mutta kuulepää, missä on kierre
pohjassa. Tuota, hetkinen. Tuota, tämmönen näin. Nyt tuota täytyy mennä. Mennä yhden tutun, rakkaan ystävän. Mutta takaisin taas. Mutta nyt voi sanoa, että mun hävettää enemmän kuin laki sallii, ja sehän sallii. Mä katsoin tuota, että se oli mun yksi rakas ystävä. Se oli varmasti se. Mutta mä menin tuohon, nousin autosta, menin perään. Ja, niin tuota, katsoin tuota, että missä se auto on, ei oo. Meidän sisällä ja no, ihan töllähän sitä ihmistä. Kääntää pään, niin hitto. Ei se ollutkaan, se oli niinku hyvä näkö, se oli koko sen kaksosoletu. Se oli aivan samannäköinen. Mut se ei ollut se. Se oli aivan, vähän tiedäkö eri tiedäkö piirteet ja näin, mutta ei ollut se. Niin. Voi jumala, ei rokkari. Nyt ei mennyt niinku ihan nappi. Mutta tuota, palataakseni asiaan, niin tuota. Vitsinköhän mä tämän avata. Joo, tullaan tuo. Mutta tuota, tämmönen näin. Nämä. Niin mä saan näillä katsoa tuota, ne Jobyn Beamonit kiinni tuohon salamakiskuun. Ja itse asiassa tuon toisen tuota salamakiskun, mikä mä tilaan. Mulla on kaksi katsoa semmoista. Mitä se nyt on? Onko se 30 senttistä, kun ne on, niin tuota, on kaksi, niin mä voisin, ja kato, kun Votonossakin oli loppu ne muut koot, niin tuota, voisin vähän lyöntää sitä yhtä, lyöntää sitä yhtä, niin tuota, miksi täällä on avain? Nyt menee mystiseksi. Nyt menee tosi mystiseksi. Avain. Se on tuommoinen kuusi joku avain. Täällä, johtopaketissa. Patto. Se onkin väärä paketti, ei ollutkaan. Niitä se on saakin. Ulantsi. Se on tuota tämmönen. Tuolla on reikä. Niin tuota, saan tämän se jopunkin kiinni yhdellä näistä. Tuota, että se on tämä näin. Nyt tällä mä saan tuota sen salamakiskon tai mikä salamakisko tai mikä varustekisko mikä onkaan nyt. Haluan nyt kutsuakin sitä. Niin saa tuota joko otsapantaan kiinni tai sitten saa tuota tuohon GoProon omaan tuota sanokapa nyt tuo kemmen selkä telineeseen saa kiinni. Niin se kiskumis on kameita sun muuta. Niin tuota, tämä voisi periaatteessa avata, ettei se haittaa vaikka avaa sitä näin. Niin heitä nämä roskat sitten joskus pois. Joskus. Niin. Joskus on sen verran tuttu sana, että joskus niin se on vielä ensi joulunakin näin. Noin. Hetkinen. Tää pirua takia tämmöisellä. Nyt ei ymmärrä. Nyt ei kyllä ei. Laitaan se. Tuon. En kaiva mun iästä sitä meinointi. Se tippuu se tuona. Mitäs meet tänne? Tää perua. Ja menee tuo. Jos menee. Noin. Ja tuota taskuun. Tää taskus on battle.fi-pipua. Tullut muutkin GoPro-juttuja, niin sinne vaan. Tuo ulantsi on kyllä aika hemmetin siisti. Piru siisti. Niin, tässä on se
Tuota se johtuu. Tervetuloa sekin, jos kuvaa sanoo. Ei oo nyt. Ei oo nyt. Noin, se on tässä. 1,50 metriä. Tiedätkö, miksi mä halusin tämän Roden omaa? Koska se on kullatut liittimet ja se on Roden laatutakuu niin sanotusti. Ja siksi se pitää mennä kokeilemaan. Sitten tämä näin. Tämä näin. Saanko tossa? Oi voi. Saahan mä. Noin. Tämä sain nyt tuon kiinni. Tuota. Noin. Tämä näin tuohon mun saa se kiinni. Tämäkin menee taskuun itse asiassa. Ja tämä menee taskuun. Nyt sit siinä oli semmoiset tarvikkeet. Kato pimeys. Mä luulin, että tuolla pimeydessä on jotain. Mikäpä siellä muuta olisi kuin mun rakas korolla. Laitanpa se lämpenemään. Täällähän se on. Noin, laitapa se lämpiää. Pas pikkuhiljaa. Pas. Väärä on vaikea. Sehän tästä vielä puuttukin. Noi. Lämmet vähän lujaa. Noi. Siinä se jää hyrskyttämään tää mun rakas korolla. Kattokaa, eikä tuo savua paljon. On se hyvä koro. Oi että. Siellä on purellukset takaisin kotona olleen. Ja tosiaankin kävin äitiä. Äiti pääsi tähän sairaalasta ja pääsi sairaalasta ja olin siellä hänen luona tähän asti. Ja reppuja tuossa kaina. Niin oli siellä ja katsottiin TV:tä ja syötiin iltapalaa sun muuta. Ja puhuttiin niitä näitä ja sisko soitti vielä sinne ja isä soitti, eli Jonne soitti vähän muutaman kerran, niin vissiin muistanut, että oli soittanut. Isällä on sattumoisin Alzheimerin tauti ja se on määrätty niin kuin todettiin se Alzheimerin siinä vaiheessa, että se oli yli puolen väli. Että se on vähän hankala homma. Mutta nyt äiti voi olosuhteisi näin hyvin ja sanoin sille kun mä lähdin, että soittaa ottaa puhelimen tyynyn viereen ja niin sanoin että ottaa puhelimen tyynyn viereen, että jos tulee ihan mitään olos jotain poikkeamaa tai jotain ihan samaa mitään. Saat soittaa heti mulle tai niin mä oon kyllä lähden heti tulemaan sinne
hänen luokseen. Tosiaankin tuolta tulin tähän kotiin. Kävelin tähän kotiovea kohti. Nyt vaan kotiin ja aamulla tietokonekin päällä. Ei se mitään haittaa. Nyt aikaisin nukkuhan ja huomenna jos vaikka pääsis töihin. Mutta katsellaan. Moi.